that bitch down. PvP ja tänään me kuvataan Skywars ja Datsyn kanssa, eli Arskaliin. Joo, se on Arskaliin täällä tänään kuvaan Skywars ja Teppo PvPn kanssa. Samaan kakkaa tässä alussa. Nyt jos tää netti alkaa lagaamaan. Ai raput. 6 tätä räjätetäänkö tää koko paikka paskaksi? En mä nyt tiedä, että jaksaisko. Se on vähän ilkeä homma. Pidätkö täällä olisi vänti? Aha, niin on vettä. Vändi. Niin vois vääntää tää vaan koko paikan tässä TNT:llä. Mun on apu se. Tuosta mennään tonne. Nyt jos joku bovittaa tällä niin voi vittu. No nyt yts! Tää vaan afkaa täällä. Etsillä meni. Etsillä meni afkaa ja... Ui, takaa tuli joku pelle. Pelle. Vittu perkele homopää vittu. Vittu mä kuolin saatana! Perkele! Oi vittu. No mä hyppään jo yksin matsiin perille. Perseppänä. Sitten kun sä voitat sen, niin mä leftaan vaan. Joo! Silleen tämmöstä hyvin. Noin 12 mäppi, niin... Etsillä levisi yksi. Mikä on tuolla 2 soppaa. 3 soppaa, oho, en huomannut yhtä soppaa. Olisiko täällä 3 vitun blokkia? Onks toi yksi pippelipappa tulossa tänne päin, pappa? On se tulossa varmaan, en mä tiedä kun mä noin edes sinne. Pääpappa on tulossa, katsotaan, ai vittu mä voitin etsillä. No niin, tää matsi jos tässä näette, kohta palataan seuraavan matsin pariin, että se olisi kyllä sit ensi jakso. Morsopappa. Eli täällä on taas Teppo PvP ja me ollaan taas tämän Skywarsin parissa ja... Miten musta tuntuu, että tää netti menee kohtamaan pelaamassa tätä näin. Mutta sitten ei auta mikään muu kuin rakeminen. Jos mä kuulen enemmän rakea. Se on taas Datsy PvP taas olla samat saa Teppo PvPn parissa. Teppo PvPn kanssa siis. Joo. Enderpearli. Pumppu. Pää. Kuuliko sä mua, pappa? Noniin. Vittu. Mulla on vähän nettipätkästä jotain. Vittu, mullakin pätkii melkein koko ajan vittu netti. Tää on kunnon vittuilija tää. Mä sain muuten yhden timantin ja puumiekan ja pari soppaa. Mä pääsin nyt muuten keskelle, koska Abu se häkkeri. No, vitun häkkeri. Koska Abu se häkkeri. Mäkin keskellä. Onko se keskellä? En. Ihan vielä ainakaan. Toivottavasti kukaan ei povita. Häkit päällä. Onko sulla Abu se häkit päällä? Oi vittu. Noin se tippu sinne. Etsillä. Mä oon täällä keskellä, Oi vittu, sai sua. Oi vittu. Häkit päällä. Arroita perkele, häkit päällä. Häkit? Hei Jonne, haluatko sä chestplate? Mä sain Aerosta. Sulla on jo kakka chestplate, no ei sitten. Ei, mutta mä sain tosta Arkusta Aeron chestplate. Onko tuon lihaa? Otan kyllä kypäränkin tosta, noin. Onkohan leggingsia täällä missä? Bovi. On tossa jo. Sulla on arroveita, pappa. Laavaa, sama. Oi vittu, nää on just näitä vitun laavanovoja. Vittu mä... Ei. Rajaan tän laavaa sille, ettei päästä. Varo vittu, perkele, sun päälle tippuu homo laavaa. Vittu, sä oot kyllä vitun viisas. Joo. Toi muuten tuoda tuu vittu minnekään. Ai vittu, tää sana hyökkää tästä näin. Ja hyökkää... Vai mä kyllä tonne ylös. Se tiputtaa sit heti siellä, kun sä meet sinne. Eikä tiputa. Oi vittu mä tipuin, oho. Oho vahinko. Missä se Jonne on? Ei täällä vittu oo ketään. Kuoliks se? Ui vittu mä oikein tipuin tuolla laavaa. Kato sun tuolla noin. Onks sulla häkit päällä? Joo. Ei ollutkaan häkkejä, vittu mä muistan Bovillasta nyt lähti. Ei vittu sä kuolet. Ei vitsi ei osu toi vika. Kato missä toinen jätkä on vielä. Täällä on laavassa vittuu.
Öö, se on... Tossa on joku Nekko 04. Niin se oli just se. Et sillä levi. Se tippu sinne. Mä ammuin tätä yhtä pappaa, mulla ei enää arroveita. Niin vittu se meni. Kuoliks Se on vielä hengissä. Se ei Tulee kuollutkaan. jossain vettä. Ei täällä oo vettä. Se hitossa täällä on. Ei kompa. Äkkiä tuki tapesti. Katsotaan. No dildo siellä oli se kuulostaa näkymä enemmän on. mitään millä mä se tiputtaisin. Mulla on bovi. Onks sulla kato häkit? Täällä onkin Laura. Etsillä levis. Se oli vielä yksi meidän lisäksi. Missä se on? Hän nyt vielä Se- pappaa. Kato nyt tätä kikkelilistaa. Se oli vielä yksi homma. Onks se... Joo, tää kun Se on tuolla tippuu. Se tippuu. Se, joka ei kuollut. Häkkeri. Se on bussin häkkeri. Ei se ole vielä kuollut. Missä vitussa se Se on? varmaan lentää tänne ylös takas. Ei kai. Lenteessä välillä. Terve. Missä ketussa se menee? Se on muuten tässä saarella vielä pää. Ei se- Niin on. Se ei oo muuten missään vedessä. Siitä mä oon ihan vatsa 100 varma kun pappa. Mä niin että mä tipun nekin laavaan tyyli. Se ei oo ainakaan täällä alhaalla. Missä helvetissä se sitten on? Mitä vittua? Oota mä tuun sinne alas. Miten musta tuntuu, että se on kyykyssä jossain tossa... Maan alla. Ehkä. Onko se jossain tuolla? Kosta tulee se terve. Oikein sitä ihmettä. Missä ihmeessä voi olla? En mä tiedä. Onks teillä jossain vettä? Mulla on jäätä 8. Mä en uskalla kurkata tonne noin. Tulee taakka selkää vittu sen jälkeen. Katsotaan vähän tonne, et onks se täällä näin. Oikeesti missä se voi olla? Se on kyllä tässä keskellä, kun mä näen sen Race Minimapissa. Onko se sen täällä taivaassa tuolla jossain? Oho, lakipiikki. Oikeesti missä se voi olla? Oho, mä tipuin ainakin puuhun. Helvetissä se on. Ui perkele. Oliko et kerran hakata yhtä? Se kyllä on koko ajan kova paikoilla yhdessä kohdassa. Kuitenkin kaivautunut itse johonkin tähän puun sisälle. Helvetissä se on. Se mikä pappa. Mitä hittoa? Tästä tulee sitten aika pitkä Skywars-jakso, mutta ihan sama. Mä nopeasti kurkkaan tästä vedestä tänne, että onko tää niinku vitun platformin tänne? Onko? Oota. En mä ainakaan näe mitään. Ei kuuleeko se Missä vielä? ihmeessä se voi olla? Missä vitussa se on? Ota ainakin tuonne vettä. Okei, miksi se on sen tohon laita, onko se valvonut tosta? Missä helvetissä se nyt oikein on, pappa? Joka vibraattorissa kuvata pärissä. Ei ku... Joo, me soittis kylässä. Ei kerkeä nyt. Ois mä antaa vaan tänne pelkkää vettä? Oikeesti mitä? Sen on pakko olla siellä alapuolella, koska täällä yläpuolella kauan. Niin. Hetken, tossa on tommonen ihme vitun kyrpäkalle tossa. Siinä on joku Jos apu, sen se pääsee siihen. tuolla. Oota. Ja tuossakin nyt saa yhden blokin sisällä on. Server restartingin 10 minuutissa. Kuuletko sä mua? Mutta oikeesti missä se voi olla?
Öö. Oikeesti. Mikä jätkä. Pitäisikohan jotain noin kaikki lehet varmaan. Räjäytetäänkö tuon koko saari? Joo. Onko se mitään Jätetään. viittiä? Ei. Mutta varmaan ei sitä larkussa. Se on alapuolella joku tällainen avusepänkki. Joo, me laittaa olemaan mäskeitä. Mitä se nyt laittaa? Sä et ole homon gay, miksi et soita? Okei. Mutta arvaa mitä? No, Jos se tässä kohdassa on. Varo, älä nyt mene tohon nyt Mikon näin. joo, en mä. Mä en tiedä yhtään missä kohdassa tässä on. Hei, nyt mä näin sen! Se on tän alla. Näkyy äsken sen jalat. Tuolla. Vittu se on kämperi. Lähetään sen lahi. Onks sulla sytkäri? Ei. Vittu, etsitään löstä sytkäri. Lähti. Vittu se pamahtaa. Me muuten trollataan se. Lisää teidän teille. Hei. Ota äkkiä lavaa. En ota. Ei se on nopotapa. Ei vittu. Onks mulla Joku akse? jos on sytkäriä. Onks täällä jossain kirvestä? Onks täällä kirvestä? Täällä on muuten yhdessä arkussa pikaksi. Tuolla pikaksi. Mä otan siihen laavasen viereen. Oi, sut tässä. Noniin, ets. Nyt on yksi. Ui perkele! Ei perkele! Etsillä. Kuvataanko me vielä tähän yksi jakso perään? Bugi tässä alussa. Kuvataanko me vielä tähän yksi jakso? Nää persebugi tässä. Seuraavan jakson parissa. Kehve persepanobugi. Ha. Sitä... Ihan sama mä... Aluksi sulla haisteli mun pierua. En hyi vittu. No mitä vittua? Tää vittu ei vastaa. Musta tuntuu, että mun nettikykkot leipoo. Iron Chest Plate, Wunesword, ja Kullia paska perseeseen. Ja otetaan vähän lumipalloa tosta noin. Jatka. Nopotaktiikka. Kuinka nopotaktiikka ottaa vähän lumipalloja itselleen. Hei, pitäis mennä keskelle. Mennään keskelle. Ei vitus mennä kun me tiputetaan instana. Mä ainakin on tekemässä pikkusta janaa tonne. Noniin, sitä äkkiä. Joku on jo eikä keskellä etsillä. Puolit. Ei, joku on keskellä jo. Joo, huomasin. Se nyt ketään onko tuolla joku. Noniin. Mennään tonne keskelle. Ammu ei kannata. No mulla lagaa. Just tää on saatana tässä vitu kusinetissä, perkele! Vittu sä nyt vielä ei pokin ja yritä itteni, vittu saa. Vittu. Vittu mikä lagipiikki. Kuolee. Sä et muuten mun vittu homoille tänne tulee. Lakaaks tää? Haistaa kuule tikkeli, kun olet niin kakkaa, kun et edes osaa lyödä kunnolla. Tää lagaa. Oi vittu. Tää on just, ei tällä oikeesti voi vittu pelata saatana kunnolla. Vittu kun tää on niin saatanan paska. Ei vittu tää on just tällä oikeesti. Vittu nyt se on tuolla ylhäällä joku vittu mulla lagiitti. Voi vittu! Tää on kyllä siis niin vitun kusinen tää saatana netti, et ei vittu perkele. Sä vittu kuolet vittu läski. Kuole homo. Tipuu nyt jo läski sitä alas. Ei kuuleeko se mua? Joo. Tämähän kakka tää netti. Joo. Voi vittu taas ihan ripulia. Se kato tippuu etsillä alas. Sä et muuten enää sinne ylös vittu pääse. Jos mulla nyt lakaa netti, niin se muuten niin vitu alas, että ei perseppä oo. Se muuten lennät vittu ihan helvetin. Härska mä pommita tällä yhtä pippelipumppua alas. Eikö söpöö?
se äsken siihen? Osuus mä äsken siihen pappapallolla. Etsillä levisi. Se levisi sinne etsillä. Tuosta voi olisi tuossa reunassa, jos mulle taas alkaisi lagittamaan, niin olisi mennyt hyvin just alas siitä niin etsillä. Arskaako se keskellä? Mä oon kuollut jo. Miksi? Tässä se tulee siis lagisempi jakso, koska... Oli ihan peili. Ei vittu perkele. Tämä aina just pelkää, kun mä alan kuvaamaan, että tää paskanetti alkaa lataa ihan vittuulaksi. Eli tässä siis näköjään tulee taas tällainen vitu kämpperijakso vittu. Ja kaikki kämppii vaan omalla saarellansa. No nyt yksi tuo alkoi heitteli lumipallo ihan perkele. Ei käytä vaan vittu kaikki sen lumipallot. Lisää vaan heitä niitä. Tuo idiotti käyttää mun kaikki lumipallot. Lumipalloja perkele. Lumipalloja perkele. Jos mä tipun, niin mä vedän niin vitumoiset pilluraketit, ei perkele. Nyt kukaan halus kyllä nähdä. Joo. Hyvä pappa. Pappa, karva, Tuo nänni. päppäpää alkoi heittelee homopalloja. Mä ootan sua täällä reunalla. Toisin nobo. Server restartin 1 minuutti. Yksi kyllä heitti tuoda päin. Vittu mä bovitan tuon homon. Haista vittu. Mulla on enää 3 arvia. Mitä pitää kästä kun missään säästeliäistä. Se voi alkoi heittele tuodakin päin. Vittu taaks noboja äijä. Ei vittu. Nää on just näitä saatana kusipaska kämppereitä. Vittu mä vihaan näitä niin helvetin paljon, että ei persepano. Onks niin vitu ärsyttäviä? Vittu mä muistutan. Mä tapaan sit vittu tällä sanaa. Oi vittu hyppäsi alas. Vittu tää on just tällainen kusipaskakone. Vittu. Tää on sit nää saatana kyrpämatsi tässä, että no niitä saatana toi vittu mappi vituttaa. Mä voisin niitä saatanan paskoi vittu kusinaamuja. Niin se ois kuule sit ensi jaksoon.